Niin kuin kesällä kaikki paikat on kauniita, mutta Kuopio on oikeasti tosi hyvä. Ja sitten täällä on paljon kavereita, kun mä oon asunut täällä reilu 10 vuotta sitten. Ja täällä tulee käytyä paljon. Ja komiikkaskene on niin hyvä. Täällä on hyvät esiintymispaikat, sitä on oikeasti hyvin tuotettu. Järjestöt pitää hyvää huolta aina koomikoista. Ja sitten niin tässä on kaikki tapahtuu tiivisti tuossa kadun varrella, tai yhden kadun varrella suurin piirtein. Niin on semmoinen niin kuin syke, mitä ihan joka paikassa on. No joo, siis Kuopiossa mä tykkään, no introssa mä luonnollisesti pyörin, kun täällä on niinku tutut ja täällä mä esiin paljon, mutta sitten taas niinku toi Vänärin seutu on, siellä on tulee käytyä ja pyöriskeltyä ja käy uimassa ja nyt mä oon käynyt talvella tässä keikkojen yhteydessä, niin Kuopion lähellä luistelemassa, siellä missä on jää, niin se on talvella hyvä.